Niin, tervetuloa Samullekin. Tämä on nyt ihan vitun monimutkainen meistä. Mä en ole varmaan, että miten tämä tunneli niin on tarkoitus kulkita tässä. Joo. Ja toivottavasti et Samu nyt sinä sitten putoa sinne alas, koska vittu. Vittu! Ei vittu! Ihan vituun pohjalla. Ei vittu. Minä myös näköjään koitin kaivaa vähän liian innokkaasti sitä vituun. Ei vittu. Miten te ette kuollu? En mä Samu, minä ammuin ton alusta alle, niin minä en ottanut damakea niin paljon. Tämä on ihan vaikka vittu. Vittu teidän kanssa kyllä. Ei voi vittu. En vittu sanoo kyllä muuta kuin, että vittu teidän kanssa, ei jumalauta. Jaha, sä muuttaa tännessä. Mikä? Tuut sä Matti alas kanssa? Joo, tulen. Mä ammun sulle alusta. No, mä oon skoutti. Niin. Smooth landing. Joo, oh, vittu teidän kanssa kyllä. Tutuja molemmat kyllä ootte semmosia. En sano mitään. Joo, oh, pikku paskoja. Oh. Älä nyt se mun sinä tipu sinne. Sitten minä naaran niin paljon ja vittu hakkaan sitä vittu nitraa, että minä tipun kanssa. Vittu. Tuun keijot kyllä saatana. Medusa. Aloha Akbar. Ei oo mitään enää. Niin mä yleensä ajattelin, että mitään, tää on tää yks pikku paska vielä, mutta hyvä, että pistettiin tuota. Onko se yläpuolella vielä jotain? Joo, näköjään on tuolla websittereitä tuolla ylhäällä. Olisit vaan, se oli kiitollinen, suojas sua. Oi vittu pojat, kyllä. Kyllä, en sano muut. Kyllä. Mitä? En tiedä vittu. En todellakaan tiedä mitä hän teidän kanssa nyt sanoi sille. Hei, täällä on jotenkin resursseja. No on! Tässä on Gold Rush. Täällä on Sauli Gold Rush, kato käynnissä. Sitä varalta, että et ole huomannut, että täällä on kultaa vähän enemmän kuin normaalisti. No mä katson kanssa, että tässä on kultaa aika paljon. Jep, jokainen gold veini on tyyliin tämmönen. Kannut tulla sopivaan hetkeen tuli. Jep. Mutta aloitit tätä vissiin justiinsa. No ihan justiinsa aloitettiin. Nitra full. Tapas muuli tänne. No lähdetään alhaalta ylöspäin tutkimaan kyllä tätä. Näin mä. Äskeisessä tehtävässä kohdattiin sitten Betsiä. Okei. Okay. Tai Betsi. Tuolla oli kans nitraa vielä. Antajan ihan niinku pirruttani tehdä vittu, että laitan YouTubeen pelkästään sen klipin, että älkää nyt ainakaan sinä tipuun. Pääs sanomasta sen. Vittu! Niin. Tiputko uudestaan? Tipuin. Että pysyy vittu. Onneksi en oo sanonut vielä kertaakaan, että älä nyt vaan, jos vaan